All right, welcome to the press conference, Kataja Basket versus Asvel. Asvel won 72-64. Trenton Meacham, personally 21 points today. Your comments, what did you see today? I think we're very pleased with our defensive effort, because this is a very good team, especially at home, and a very strong offensive team that puts up a lot of points. So that was our focus. Just to play tough defense, make it tough on them, and we did that. So that was huge for us tonight. Personally, you took a big responsibility offensively, also maybe because of the injuries and missing one extra player, but also you guarded Teemu Rannikko extremely well. He had season low 3 assists today. How did you prepare for this? Was it obvious to you that you need to take a bigger role in this game? Personally, just try to be aggressive offensively, and again on defense, just to make it tough. Like, they're a great team. Rannikko, he makes everyone better, gets the whole team going. So that's the key. If we can limit his assist, then we know we did a pretty good job. And you know, tonight we did a great job with that, and that was a team effort. All right, thank you, Trenton. Any questions for him? All right, we move on to Coach JD Jackson. JD Jackson, congratulations on the win. You're probably happy with the result at the end. You probably did want to get an extra bucket there for the point difference. Is that so? Yes. Normally, we have a lot of respect for this team, and it's very possible that they win their last two games, and nothing guaranteed. So as long as they're still in it, the point spread could be interesting. That's why they wanted us to get a last shot. But it was a really good game for us. I think our objectives defensively. Considering the fact that we're missing three pros, we had seven pros, we managed to play a really good aggressive defensive game intelligently without putting ourselves in foul situations. So yeah, Rannikko was a big target, but even the other great shooters, Simpson, Lemmy Wilson, we know this team is capable of hitting really, really tough shots, getting hot in spite of your efforts. And the most important for us was to keep the percentage down. And limit them, and that's what everybody, all their top scorers were at a low shooting percentage tonight. That was our objective. So offensively not great, but the win was most important. And now we're going to play Rishon next week. Hopefully we can win that game at home. Hopefully we'll be qualified. Coach, elements obviously are a little different than what you're used to. You came late at night, it's freezing cold. Probably not what you guys are used to. Do you, okay, maybe you're from Canada, you've been in the cold before, but do you see the elements playing any part in this game? No, this for me, yeah, I'm really happy. I've been happy the last couple of days. It's nice to see the snow. I was hoping even to see a little bit of maybe hockey. I don't know if there's a hockey team around here. There's but, actually a hockey game next door. Oh, there you go. So, no, but honestly, it's not a tough situation. It's a long trip, but sometimes when you go out east, maybe to Russia, the gyms, the hotels, very difficult. But here it's great. The people have been great. The facility and everything, the trip's been fantastic. So it wasn't that tough. The cold is particular, but we were ready for it, and it's a good experience for our players. But thank you all. It's been great. Thank you, Coach. Any questions for Coach? Congratulations and all the best. Thank you. Good luck. LeMain, 39 minutes, 48 seconds on the court today. 20 points, 9 rebounds. One short of a double-double. But we only scored 64 points and we lost the game by 8. How did you see what happened today? They played great D. Like I said before, you know, they held us below our average. You know, we averaged about around like 80-some points a game. And to hold us to 60-some points, that's real good. So. We started out a little flat, you know, we weren't making our shots. Sluggish, probably no legs, you know, we had a long week this week.
we just fought, though. We fought hard as we could. You know, we tried to give ourselves a chance. And just in the end, they hit a couple of big shots and just put the game away. You were guarding number 8, Livier Jean-Charles. Very different player from Chassang that you guarded last time. It looked to me that you had a clear role that you're going to be the guy helping inside and you're going to leave Livier open for a little bit at least, because he's not as good of a shooter as maybe the other guys. So was this the game plan? Yes, that was the game plan. You know, we lived with that tonight. You know, we was just going to make sure that he hit some shots to put them in the game or to win the game and try to control the paint as much as possible. You know, Anderson, you know, he's a big, you know, big time player. So, you know, we tried to do our best to contain him. And he hit a couple shots. So, you know, we live with that. You know, we just got to move forward. You know, playing a team like this, it gets us really prepared for this league. You know, so we just going to continue our journey. You know, it's not over yet. You never know what will happen. You know, we still got 2 more games. And we just going to go in, focus, and play hard. You know, just give all our out. Thanks, LeMaine. Any questions for him? No, thank you. Thank you. Toi 8 pisteen tappio. Ei täydellistä pelaamista, mutta paljon myös hyvää. Miten itse näet? No joo, tänään olisi pitänyt, niin kuin tiedettiin etukäteen, että pitää olla niin kuin todella hyvä ilta. Tänään ei ollut ihan hyvä ilta hyökkäyspäässä, että puolustuksellisesti me pelattiin mun mielestä äärimmäisen hyvä peli. Siis todella kova peli, että Livio sai kokeilla ja sai muutamia onnistumisia. Okei, nyt suurin osa tuli kyllä hyökkäys levypalloista, että siinä ehkä ei onnistuttu, mutta muuten niin ei oikein tule mieleen hirveän montaa mokaa, että kyllä kaverit vaan nakuttaa virheistä ja kyllähän Andersenin korit on semmoisia, että niitä se nyt tekee joka puolella maailmaa, että ei ihan täyskympin suoritus puolustuspäässä, että 72% pystytään pitämään tämän tason joukkueen, niin kyllä sinne jätettiin kaikki. Ehkä voisi sanoa näin, että tätä iltaa varten niin olisi tietysti ollut kiva, että meilläkin olisi ollut peli vasta lauantai, olisi ollut lauantai niin kuin heillä ja olisi voitu varmistautua ja palautua, mutta tämä on nyt tilanne, kun pelataan näin paljon pelejä, niin joskus ne pitää pelata poiskin ja ehkä semmoinen viimeinen 5% energiaa ja semmoista niin kuin jäi puuttumaan. Kyllä nyt heti ensimmäisen 5 minuutin aikaan näki siinä, että ei tule saamaan yhtään heittoa ilmaiseksi. Pitää olla laatu jokaisessa liikkeessä, jokaisessa screenissä, jokaisessa liikkeessä, minkä teet. Ja se oli pelin nimi tänään ja olisi tarvittu muutamia kovia koreja sitten, että olisi saatu sellainen hurmos päälle, että muutaman kerran käytiin kokeilemassa, mutta sitten ne ratkaisevat suoritukset jäi piirun verran vajaaksi. Mutta ei missään nimessä niin ei voi sanoa, että olisin pettynyt esitykseen, että pääpystyssä voi lähteä kotia kohti Tapertaa tuonne pakkaseen. Tähän ainoastaan semmoinen, Teemu Rannikko tänään 3 syöttöä. Vastustaja onnistui tässä. Itsekin sanovat, että oli yksi heidän pääpointteja. Miten näit? Oliko siinä nyt vaan, että he teki samoja asioita kuin muutkin, mutta teki niitä vaan paremmin, vai oliko siinä taktisesti heillä joku erilainen puolustustapa, mitä on tällä kaudella kohdattu? Kyllä he toteutti omaa puolustustaan, niin kuin ei siihen montaa virhettä tullut ja heillä on niin urheilullinen ja iso joukkue, isoja käsiä, jos menee Kahudin viereen katsoo, kuinka iso syliväli hänellä on ja Laidilla. Ja vaikka Mitchell niin kuin tietyllä tavalla kypsytti Teemua tuossa noin, niin nämä jätket pystyy auttamaan ja ottaa niitä syöttölinjoja pois. Ja sitten siellä on kaksi 213 senttistä jätkää, niin ei se tule olemaan missään vaiheessa helppoa. Ehkä niin kuin pikkasen olisi pitänyt pystyä pyörittämään erilaista hyökkäystä. Et totta kai me ollaan paljon oltu Teemun varassa ja tänään he sai sitä niin kuin paljon pois, niin näinhän se menee. Tietysti niinhän se menee, että jos pysäytät Messin tai Cristiano Ronaldon, niin yleensä on niin kuin puolivoittoa taskussa ja laatupelaajat yleensä vaan aika lailla pysäyttämättömissä. Ja he onnistuivat tänään ehdottomasti toistaiseksi ja varmaan toivottavasti parhaiten tällä kaudella. Niin kuin sanoin, niin Teemukin osoittaa sillä tavalla vähän inhimillisiä merkkejä, että on ollut kyllä tosi kovilla viimeiset 2 viikkoa ja ehkä ei ollut energiat ihan niin kuin tapissa. Että,
Näin. Eteenpäin vielä tästä. Sunnuntaina kotiottelu ensi viikon Sloveniaan. Onko nyt huilataanko vai harjoitellaanko vai mitä tehdään? No huomenna on vapaa päivä. Ne, ketkä ei tänään pelannut, niin varmaan menee harjoittelemaan. Et meillä on aika hyvin tällä hetkellä tilanne, että et tässä niin kuin yritetään olla järkeviä ja saadaan rasitusta niille, ketkä ei jostain syystä pääse kentälle, niin ne tekee sitten ylimääräisiä ja on hyvin sitoutunut tekemään niitä hommia. Ja perjantaina sitten palataan saliin ja aloitetaan terävillä harjoituksilla. Ei meidän kannata hirveän kauan tuolla salissa hinkata, mutta terävästi harjoitellaan ja ollaan valmiina taas sunnuntaina. Ja sitten tiistai-aamuna taas aikaisin lähdetään reissuun, että tätä on nyt jäljellä tietyllä tavalla tätä rumpaa, niin tasan 2 viikkoa, jonka jälkeen tietysti sit niinku saadaan pieni hengähdys, että uskon, että pystytään niinku latailemaan niin paljon kuin on mahdollista, niin energiat näihin yksittäisiin otteluihin. Kiitos, Tom. Kysytään. Kiitos.